Huomenta vaan kaikille ja tervetuloa tähän Barnahus-hankkeen järjestämään webinaariin, jonka aiheena on, että mitä tehdä, kun epäilee lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa. Teitä on siellä meidän tietojen mukaan iso joukko, tosi monia eri alojen ammattilaisia, ja me puhujat ollaan kokoonnuttu tänään tänne THL:ään, eli missä täällä koordinoidaan muutenkin tätä Barnahus-hanketta täältä käsin. Mun nimi on Essi Julin ja mä oon koulutukseltani sosiaalityöntekijä ja mä toimin tässä Barnahus-hankkeessa erikoissuunnittelijana. Mun työnkuva on erityisesti perustuu siihen lastensuojelun rajapintoihin ja siitä puhun varmaan tuolla loppusanoissa sitten muutaman sanan vielä lisää siihen liittyen. Mutta toimin tämän päivän puheenjohtajana, eli yritän pitää tästä ohjelmasta ja aikataulusta suurin piirtein huolta, ja sillä tavalla me on varattu aikaa myös teidän kysymyksille ja kommenteille, ja koska teitä on siellä niin paljon, niin päädyttiin siihen, että ei oteta ollenkaan puhetta tähän nyt sieltä teidän suunnasta, vaan voitte käyttää sitä kommenttiboksia siellä, mikä teillä on käytössä, niin laittakaa sinne ihan vaan tulemaan kysymyksiä, kommentteja, ajatuksia tässä, kun puhujat pitää puheenvuoroja, niin mä yritän sitten tuossa välissä aina moderoida sitä ja sitten otetaan niitä kysymyksiä ja kommentteja sinne väliin. Ja voi olla niinkin, että ei ehitä ihan kaikkia kysymyksiä tänään käsitellä, niin niitä me sitten tuossa kootaan tämän webinaarin jälkeen sitten hankkeen nettisivulle sitten niistä semmoinen kysymys-vastauspalsta sitten, jos jää tänään johonkin kysymyksiin vastaamatta, että aika loppuu kesken. Ja pidetään siellä semmoinen pieni taukokin sitten ihan välissä, niin saatte vähän käydä jalottelemassa itse kukin. Ja tosiaan päivän ohjelmasta sen verran, että mä palaan itse tuolla ihan loppuvaiheessa ääneen ihan konkretian pariin, eli ketä voi konsultoida silloin, kun epäilee lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa tai tarvii muuten apua siinä omassa työssään näihin kysymyksiin liittyen. Mutta muuten me kuullaan monenlaisia puheenvuoroja. Rikoskomissaario Saara Asmundela tulee puhumaan meille ilmoitusvelvollisuuteen liittyvistä asioista, ja Julia Korman sitten kertoo meille enemmän siitä, että milloin ylipäänsä voi epäillä lapseen kohdistuvaa väkivaltaa ja mitä sitten siinä ammattilainen voi tehdä. Mutta oikeastaan varmaan pidemmittä puheitta lähdetään päivän ohjelmaa eteenpäin, ja tosiaan antakaa sieltä kysymyksiä tulla, niin käydään niitä sitten aina ohjelman mukaisessa järjestyksessä. Meidät johdattaa päivän teemaan tänään Barnahus-hankkeen johtava asiantuntija Taina Laajasalo, ja hän avaa meille vähän sitä, että missä nyt mennään tässä meidän pandemian värittämässä poikkeustilanteessa lapsiin kohdistuvaan väkivaltaan liittyen. Ole hyvä, Taina.